No niin, tervetuloa taas Juhisreisin Garagelle. Niin kuin ehkä huomaatte, täällä on vähän tullut muutoksia tallin järjestelyihin, niin nyt mahtuu taas vähän ropata näitä vehkeitä. Ja varmaan ihmettelette, että mikä ihme tää mönkkäri on, niin ei oo mun. Ois kyllä hieno peli, mutta ei oo mun. Eli tää on mun kaverin känämi ja tänään siinä on tarkoitus vaihtaa öljyt. Se on just käyty kaivamassa tuolta lumikasasta ja ajettu tähän tallille ja nyt pitäisi sinne ölvät vaihtaa, mutta jotain muuta perustietoa tästä. Tää on tämmönen ihan perus Outlanderi kaivolakkimalli, muistaakseni nelipuolikas ja vuosimallia 2016. Ja täällä pöydän ääressä meillä on vähän tarvikkeita, eli täällä on nyt tää akku latautumassa. Siinä on vähän huono latinkin, niin katsotaan jos se lähtis vielä latautumaan. On sitä tullut vähän mittailtua tossa. Ja tässä olisi nyt vähän tarvikkeita siihen öljynvaihtoon, eli meillä on täällä Teboilin Superbike-öljyä. Toimii ihan hyvin tuollaisessa mönkkärissä. Täällä on ihan uusi K&N, tällainen öljynsuolatin, se on hyvä, ja nitriini hanskoja totta kai. Ja sit työkalu mitä tarvitaan, niin räikkä, missä on 8 mm hylsy, ja sit tämmönen jatkovarrelle varusteltu 17 mm hylsy, ja siihen jonkinnäköinen vää, niin näillä pitäisi selvitä tästä operaatiosta. Ja ohjekirjankin on tuolta kaivannut mönkkärin takaboksista, ja täältä löytyy hyvät selkeät ohjeet, että mitä pitäisi tehdä, eli pidemmittä puheitta siirrytään öljynvaihtoon. Eli nyt aletaan ottamaan vanhoja öljyjä pois. Mulla on täällä tämmönen mukava pehmike, minkä päällä on kiva makoilla, ja öljyvati täällä on kans, se pitää laittaa tonne moottorin alle. Sitten tosiaan tällainen 17 mm hylsy ja siihen jatkovarsia. Tuolta ihan keskeltä runkoa löytyy öljyproppu ihan moottori alimmasta kohdasta. Eli se pitäisi vääntää sieltä auki. On muuten vähän ehkä tiukalla voisin melkein väittää. Eli näin. Vähän pidempi jatkovarsi piti ottaa, kun on tehtaan kireydellä vielä nämä pultit täällä. Tällä mökkirillä on ajettu vaan noin 20 tuntia. Ja tää on nyt ensimmäinen huolto, mitä täällä ikinä tarvii tehdä. Eli noin. Sieltä valuu öljyt. Ja ei nyt kovin paljon ainakaan tiputettu lattialle. Ja nyt olisi hyvä juttu vielä avata öljykorkkia vähän, niin se tuli varmaan vähän paremmin sieltä vielä. Se olisi ollut ihan käyttökelpoista vielä. No ihan varmaan, jos täällä on ajettu 130 km. Mut se ei mene aina se menee just vuosien mukaan. Et sehän on kerran vuoteen tai sitten. Siis toihan on puolen vuoden väleihän kannattaisi öljyt vaihtaa. Tällaiseen. No en mä tiedä, tällaiseen on niin justiinsa, mutta autoon esimerkiksi, niin jos on vähän ajettu autoon, niin silti puolen vuoden välein olisi hyvä vaihtaa öljyä. Tää on ihan Tauskin niksi vinkki sinne videolle. Joo, täältä tuli mönkkärin omistajalta vinkki, että en tiedä mitä videolla näkyy, tää on vielä aika kirkasta öljyä, eli kun täällä ei ole paljon ajettu, mutta koska tässä nyt on mennyt semmonen vuosi taas, niin kun näillä alkuperäisillä öljyillä, niin kyllä nyt on hyvä viimein saada vaihdettua. Et ei aina se kilometrit tai tunnit, vaan se, että kuinka vanhaa se öljy on. Että siellä voi mahdollisesti olla esimerkiksi vettä seassa ja sehän ei ole kovin hyvää. Mutta annetaan se nyt valu vielä loppuun. Sitten täytyy putsata tää öljyproppu, lyödä se paikalleen ja mielellään siihen momenttiin, minkä toi ohjekirja ilmoittaa. Nyt jos ei ole momenttiavainta, niin sitten käsikireyteen ja ohjesääntö on, että niin kauan kiristetään, kunnes kuluu naksahdus ja sitten vartti takaisin. No ei vaan, käsi kireyteen silleen, ettei tarvitse ihan hampaa tirveessä vääntää. Täällä on tosiaan myös tämmönen pieni tiivisteprikka. Se kannattaisi yleensä öljynvaihdon yhteydessä vaihtaa. Eli annetaan öljyjen valua nyt pois. Sitten putsataan vähän tätä pohjaa, laitetaan proppu takas kiinni ja sitten siirrytään tonne yläkerran puolelle. Nyt on siirrytty yläkerran puolelle, kun alhaalta on saatu öljy pihalle ja on laitettu se momenttiin, se öljytulppa. Tässä on tosiaan tää uusi öljynsuodatin, mikä olisi nyt tarkoitus pistää paikalleen ja täällä se nyt on suht kätevästi tää öljynsuodatin sijoiteltu, eli se on heti tässä öljyn täyttökorkin vieressä. Ongelma tässä on, kun tässä on tää muovi, mut kyllä mä uskoisin, että se joustaa sen verran, että sen saa tosta välistä. Eli 8 mm kannalla olevat pultit vaan auki ja sitten joku vati niille, missä ne pysyy tallessa. Suosittelen hankkia sellaisen vadin, missä on magneetit, niin kyllä muuten pysyy pultit. Eli näin, ja sitten pitäisi lähteä siitä se suodattimen koteloon irti, ja sieltä tulee öljyä. Eli öljyvati on nyt siirretty tuohon alle, missä se sitten kerää kaiken tuo öljy. Kotelo tuolta, näin, laitetaan se varovasti syrjään, ja katsotaan, jos se suodatin mahtuu sieltä. Jees. Näin, otetaan rotaksin alkuperään suodatin pois. Eli nyt otetaan uusi suodatin, ja katsotaan, että se menee oikein päin. Eli nyt kun on vähän sitä voileltua katsottu, ettei ole mitään roskia tuolla öljynsuodattimen paikalla, niin sitten vaan ängetään se sinne paikalleen. Ja sinnehän se istahtaa passelisti. Sinne vaan koppaa nyt paikalleen sitten samoin päin, miten se äsken oli ja ruuvit kohilleen ja
Sitten on uusi öljynsuodatin asennettu sinne. Eli nyt kun on saatu uusi öljynsuodatin asennettua ja se on kiristetty jopa paikalleen ja on varmistettu, että alhaalla oleva öljyproppukin on kunnolla kiinni, niin sitten aletaan lisään öljyä. Ja täällä ohjekirjassa ei mainittu tässä öljynvaihdon yhteydessä, että paljonko sinne piti pistää, vaan piti selaa jonnekin tänne kirjan loppuosaan. Eli tää lukee 3 litraa/engine transmission, eli tässä on yhteiset moottori- ja vaihteistoöljyt. 3 litraa kaadetaan sinne. Eli sieltä vaan sitten tää öljytikku pois ja otetaan vähän jotain paperia. Näin. Eli sitten vaan kaadetaan se sala 3 litraa tätä. Eli sinne vaan sitten kaadetaan varovasti. Ollaan loiskuttamatta öljyä. Laitetaan sen semmonen vähän vajaa 3 litraa ja sitten katsotaan tikusta, että paljon siellä on. Jos siellä sattuu olemaan vanhoja öljyä vielä vähän moottorin pohjalla. Sitten vaan pyyhtää ylimääräiset öljyt pois ja ollaan ensi kerralla vähän varovaisempia. Ja asianmukaisesti sitten vaan hävitetään vanhat jäteöljyt. Nyt on tosiaan toinen päivä tätä Canamin korjausta ja niin kuin näkyy, tässä on se alkuperäinen akku. Siinä lukee rikki, eli se on hajalla. Muistetaan ladata akut ajoissa, jos mopo tai mönkkäri tai mikä vaan seisoo vähän pidempään. Siinä on haettu tosiaan nyt ihan uusi brännikkä laadukas akku ja se pitäisi vaan seuraavaksi lyötä kiinni. Sillä sen mönkkäri pitäisi taas toimia jonkin aikaa ja varsinkin näitä vähän edullisemman luokan akkuja kannattaa säännöllisesti ladata, vaikka muutenkin tulisi ajeltua niillä vehkeillä, että ne vaan ei sitten mene rikki, että nämä hajoi kyllä aika helposti, mutta nämä on niin paljon halvempia kuin tämmönen kunnon akku, että jos viittii vähän pitää huolta, niin kyllä nämä halvemmatkin akut kestää. Eli tässä on nyt tää Canami ja sieltä on revitty vanha akku irti ja sinne vaan pitäisi uusi asetella tonne ja laittaa siihen sitten tää tuki paikalleen ja sen jälkeen se on taas vetoja. Nyt toimii eikä moottorin vikavalo enää pala. Eli sitten vaan Canamille vetoja. Joo, muistakaa muuten aina tappukatkaisia pois päältä, voi lähteä jopa käyntiin. Canamin pihalle ja valot päälle ja kotia kohti.